Moi! Mä mainitsin viime videossa, että eri puolella Suomea puhutaan erilaisia murteita, joten tässä videossa mä kerron vähän suomalaisten murteiden pääpiirteistä. Ja kun mä aloin tutkia tätä asiaa, niin mä huomasin, että tää onkin aika monimutkainen juttu, joten selkeyden vuoksi mä jaan nämä murteet maantieteellisesti. Virallisesti ne jaetaan länsi- ja itämurteisiin ja erilaisiin alamurteisiin, mutta mä puhun nyt niiden lisäksi myös Pohjois-Suomen, Keski-Suomen ja Etelä-Suomen murteista. Eli mä mainitsen joitakin peruspiirteitä ja esimerkkisanoja, niin ette ole ihan sekaisin, jos menette vaikka Itä-Suomeen ja huomaatte, että siellä puhutaan ihan erilaista suomea kuin mitä olette oppinut. Aloitetaan Lapista. Pohjois-Suomessa persoonapronomiinit minä ja sinä, eli puhekielellä mä ja sä, onkin mie ja sie. Siellä myös lisätään h-kirjainta joihinkin sanojen loppuihin, eli mennään on menhän ja taloon on talhon. Myös Itä-Suomessa persoonapronominit muuttuu, eli siellä ne on mie, sie, hää, myö, työ, hyö. Keski-Suomessa taas, eli esimerkiksi Jyväskylässä, puhutaan länsi- ja itämurteiden sekoitusta. Ja kun mä asuin siellä, niin mä huomasin, että mä en ollutkaan enää opiskelija Jyväskylässä, vaan opiskelija Jyväskylässä. Siellä persoonapronominit on myös mä ja sää, eli vokaaleja venytetään aika lailla. Etelä-, keski- ja pohjoispohjalaiset murteet on mulle tosi tuttuja, koska mä oon itse Pohjanmaalta kotoisin ja mun äidin vanhemmat, eli mun mumma ja vaari, on Etelä-Pohjanmaalta. Etelä-Pohjanmaan murteissa D-kirjain muuttuu R:ksi, eli esimerkiksi lause me taidetaan saada sadetta on me taidetahan saada sadetta. Myös joidenkin verbien loput muuttuu, eli tulee on tuloo ja menee on menöö. Sitten on vielä lounaismurteet, joissa katkaistaan sanoja tosi omituisesti, eli ne on jopa mulle vaikea ymmärtää. Eli jos menette sinne päin Suomea, niin varautukaa. Etelässä ja etenkin pääkaupunkiseudulla on oma tyylinsä puhua ja sitten Helsingissä tietysti stadin slangi, mutta siitä mä en puhu tässä videossa. Mun omasta puhetyylistä sen verran, että mulla ei ole mitään vahvaa murretta, joten te opitte multa aika lailla perussuomea. Pietarsaaressa näkyy vahvasti Ruotsin erilaiset murteet, mutta suomi on aika neutraalia. Tosin meillä käytetään paljon svetisismejä, eli Ruotsista tulleita ilmauksia ja sanoja, mutta mä yritän välttää niitä. Vaikka murteet ei ehkä näykään niin vahvasti enää nuorison puheessa, niin niillä on kuitenkin tärkeä osa ja Suomessa on järjestetty jopa murteen puhumisen SM-kisoja. Mä toivotan teille oikein hyvää päivän jatkoa ja nähdään ensi kerralla. Moikka!